Joo, tultiin kotiin, käytiin AS Market ja tuli just vedettyä tuossa 35 minuutin kävelylenkki ja meni tunnetusti hinaa täällä näin. Hinaa. Ja kauppakassin kimppuun. Snellmanin chikanaata 1 kappale. Snellmanin chikanaata 2 kappaletta. Maito. Mehu. Kananmunat. Se oli pakasteita. Lohimurake pihvit. Kalakuutiot. Sitten pitkästä aikaa valmis pizzaa, niin Grandiosa Mexicana, joka pitäisi tuunaa, mutta ei nyt ostanut sit tuunausvälineet. Kekäle autoa. Kuitti. Tällä kertaa meni 51 äkiä. Kapanossi savupekoni. Portin lihapiirakka, mustikkaolo, rainbow kahvi, kurkku, ja Meksikon pata, itämainen pata, kismethi, bechel, Snellmanin maksamakara, kalaliemi kuutio, jos tekee kalakettoa, Rainbown ruisleipe, kotimaasta varhaisperunaa, TV-miksi, heti siihen hollille. Sitten tätä himon pitkään Valion luostari juusto. Tää on herkkuu, mut kallista. Arkijukurtteja. 4 kappaletta. Viimeisenä mennellä hiekkaa, joo. Joo.